Hello! Pitkästä aikaa! Siitä hetki, kun mulla tuli viimeksi video, mä avaan näitä fiiliksiä seuraavalla videolla vähän enemmän, mutta nyt tehdään jotain aivan muuta. Tää video on tehty Kopolis-yhteistyössä Ylen kanssa. Kuka on kirjoittanut slurrin meidän pöytään? Tämä video on inspiroitunut uudesta Ylen sarjasta nimeltä Limbo. Tämä sarja periaatteessa kertoo nuorten semmoisesta vallantaistelusta huoltoasemalla nimeltä Limbo. Siellä on tämmöisiä erilaisia ryhmiä, mitä on nähnyt vaikka tiettikö perussemmista high school-leffoissa. Ja tämä sarja keskittyy just niihin tyyppeihin, jotka ei ole siellä niin kuin hierarkian huipulla. Nimittäin Nanna ja hänen jenginsä on syösty sinne niin kuin alimpaan kastiin. Ja tämän sarjan inspiroituneena mä haluan kertoa teidän, eli mun seuraajien, noloja tilanteita kumppanin säädön tai ihastuksen kanssa. Mä laittaudutan tässä samalla ja meidän luukit on inspiroitunut Limbo-sarjasta, koska vaikka toi sarja on semmonen tosi voimakas komedia ja siinä on aika mielikuvituksellisia haukkumasanoja kautta lauseita. Mietinkin miksi mua alkoi oksettaa, mut of course syynä oli puhuva hiivasieni ja steroidimuumi. Toi puvustus on aivan uskomaton. Mä oon vaan silleen, oh. Joskus villissä nuoruudessa olin säädöllä yötä ja illalla oltiin menossa sitten nukkumaan. Mulla oli jäätävät raivomenkat ja enkä jostain syystä ollut pakannut tarpeeksi siteitä, mutta ajattelin sitä, että pärjään sen yön ja aamulla sitten lähden kotiin ja vaihdan siteen. Ja toki ajattelin taktikoida niin, että nukun kyljellään, että ei pääse ainakaan veri valahtaa lakanalle. Virhe. Aamulla herättiin ja tunsin kunnon Niagaran vuodon tulleen läpi. Mutta ei lakanalle, vaan valkoiseen seinään. Sain onneksi puhuttua sen pojan lähtemään edeltä kylille sillä lailla, että sanon, että tuun kohta perässä, eli en itse noussut ollenkaan siitä sängyltä ja pidin perseen kiinni seinässä. Menin sitten pyytämään sen isosiskolta apua ja sen kanssa iloisesti pestiin seinää siellä. Toki siitä alkoi mun ja sen siskon ystävyys, mutta säätö sai jäädä. Elämäni kamalin ensimmäinen yökyläily jollakin pojalla. Tää ei oo mun tarina, mut hyvän ystäväni sain luvan jakaa tän. Elikkä kaveri oli lähtenyt Tinder-treffeille ihan ensimmäistä kertaa ja meni tän miehen kanssa ravintolaan ja mies oli ruokailun jälkeen ehdottanut, että he lähtis kämpille ja kaveri suostui ja ne sit meni sen miehen kämpille. Molemmilla taisi olla sama ajatus siitä, mitä siellä tapahtuisi. Ja näin mun kaveri luuli, kun oli alkamassa hommiin, niin tää mies oli ehdottanut mun kaverille, että hän voisi kakata tän miehen päälle. Kaveri lähti himaan ja ei ole sen jälkeen käynyt kertaakaan Tinder-treffeillä ja taisi jopa poistaa koko sovelluksen. Jos haluat toteuttaa fetissejäsi, niin se kannattaa ehkä aloittaa niin kuin keskustelulla ja niin kuin pohjustaa, kun se, että sä oot suoraan niin kuin, hei, voitko ulostaa päälleni? Mulle tuli itselle mieleen sellainen tarina, mitä mulle kävi. Vitsi, mä jotenkin kringettää tää, kun mä yritän. Voinko mä paljastaa? Mä olin ihastunut yhteen tyyppiin. Hän oli niin kun pahin playeri, mitä niin kun oikeesti sä löydät täältä maapallon päältä. Sitten me juteltiin. Mä en muista missä se oli, oliko se jossain Kikissä vai Snapissa vai missä se oli, mutta me keskusteltiin. Mä en nyt tällä jälkeenpäin. Mä tajuin, että ne viestit oli tosi. Mutta en mä tajunnut silloin, mä ajattelin, että hän niin kun muuten vaan haluaa aina kysyä, että mitä mulla on päällä. Koska sitä kiinnostaa mun tyyli. Yksi ilta, oli vielä arki-ilta ja hän sitten laittaa mulle viestin, että voitko lähettää nuden? Mä en tiedä mitä se tarkoittaa. Mä en tiedä miten viaton mä oon voinut olla. Ja sitten mä ajattelin niin kun päässäni, että se varmaan meinaa jotain huulipunaa tai jotain niin kun, jotain lipstick tai jotain. Niin sit mä vaan laitoin itsestäni semmoisen hymyilevän kuvan. Mä olin silleen, ja sit mä kysyin, että mitä se meinaa? Niin sit se oli silleen, no siis se meinaa niinku alaston kuvaa. Sit mä olin vaan silleen. Ja tiettekö mitä mä vastasin? Mä en vastannut sille tyypille silleen. Hyvin paino hemmettiin, en halua todellakaan aina puhu mulle enää ikinä. Vaan mä vastasin, että koska mä olin ihastunut tähän tyyppiin. Mä en halunnut, että hän niinku perääntyy tai unohtaa mut. Niin sit mä sanoin, että joo en mä kyllä niinku nyt kerkee millään. Että mä oon just menossa nukkuu, että katsotaan myöhemmin. Siis miettikää oikeesti. Ja haluan tosiaan tarkentaa vielä, että en siis missään kohtaa oikeasti halunnut lähettää hänelle nudea, mutta käytin tekosyynä nukkumaan menoa, että hän ei lopeta mulle juttelemista.
Vuosi oli 2021 toukokuu, kun sain Tinderissä osuman ja saman tien viestin. Moi, mitäs puuhaat? Vastasin ja aika nopeasti vaihdettiin tän jätkän kanssa snapit. Ruvettiin juttelemaan videopuheluita päivittäin ja sovittiin, että nähdään, kun tää jätkä pääsee lomille Intistä. Asuttiin siis eri paikkakunnilla. 200 kilometrin välimatka. Respekt kaikille oikeesti, ketkä on kaukosuhteessa. Koitti päivä, kun piti lähteä ajelemaan kohti Tamperetta. Menin tän jätkän luokse, joka asui porukoillansa. Tavattiin siis eka kertaa ja tunnin päästä meidän ensitapaamisesta tapasin kyseisen jätkän perheen. Yön nukuttua olikin lähtö sukujuhliin. Koko suku siis tavattu 24 tunnin sisällä siitä, kun tavattiin ekan kerran. Ensitreffit kestikin 10 päivää ja nykyään ollaan kihloissa. Ihana tarina, vaikka vähän kauhistelen edelleen sitä, että päädyn keskelle sukujuhlia tyttöystävänä, vaikka ei edes seurusteltu. Hei, ihana tarina! Kun mä tapasin mun poikaystävän vanhemmat ekaa kertaa, niin moi on siis ikinä jännittänyt niin paljon. Mä halusin impressaa ne vanhemmat niin voimakkaasti, että ne ajattelee silleen, että parempaa tyttöystävää tästä maavallan päältä ei löydy. Tää tapahtui mun nykyisen poikaystävän kanssa, kun oltiin seurusteltu ehkä kolmisen kuukautta. Oltiin silloin poikaystäväni luona ja kello oli ehkä 5 päivällä, kun meille tuli vähän semmonen mieleen, että nyt pitäisi päästä panemaan. Straight to the point, okei. Okay. Me siinä pusuteltiin ja paidetkin oli hävinnyt päältä, kun sitten tämä poikaystäväni isä koputtaa oveen ja astuu sisään kyselemään jotain. Isän lähetettyä me riisuttiin loputkin vaatteet ja ruvettiin hommiin. Kerättiin ehkä 1 minuutti puuhastella, kun poikaystävän isä tulee uudestaan huoneeseen vielä tarkistamaan jotain, mitä aiemmin oli kysynyt. Siinä me sitten ilman mitään peittoa täysin alasti oltiin poikaystävän isän edessä ja muistan sen, miten poikaystäväni katsoi häntä suoraan silmiin. Eikä kumpikaan sanonut sanaakaan. Vaan sitten, kun hän oli lähtenyt huoneesta, niin huutaa olkkarista poikaystävälleni, että tulehan panomies käymään, kunhan olet saanut housut jalkaan. En tämän jälkeen kehannut katsoa poikaystäväni isää silmiin tai edes sanoa heippa lähtiessäni kotiin. Mietin tälleen jälkeenpäin, että miksi hemmetissä ei voitu odottaa iltaan tai lopettaa jo siihen, kun poikaystäväni isä tuli ekaa kertaa huoneeseen. Hävettää aivan sikana edelleen, vaikka tästä aikaa on kulunut jo pari vuotta. Mä oon kuullut niin paljon kaikkia erilaisia tommosia tarinoita, että joku on rynnännyt huoneeseen ja te ootte jäänyt kiinni vanhemmille. Siis noi tarinat on jotenkin niin, niitä on niin läppä kuunnella, koska kaikilla vanhemmilla on jotenkin niin erilainen se reaktio. Esimerkiksi tossa oli tommonen ha ha ha, kun jonkun faija olisi voinut tätä kotijärjestiin. Harrastin aktia yhden äijän kanssa takapäin. Se veti mua hiuksista ja mun niska naksahti. Menetin tajuni ja se soitti ambulanssiin. Apua ei sanora. Heräsin alasti pöydältä, kun ne tyypit pisti mulle niskatukea. Niskas ei onneksi ollut mitään vikaa. Ai niin, täytyy varmaan sekin sanoa, että joudun kertoa niille, mitä tapahtui, ettei ollut väkivaltateko. Hengailin vuotta vanhemman pojan kanssa, jota en tuntenut ennestään mitenkään. Kutsutaan häntä vaikka Vilhoksi. Hengailtiin paljon yhdessä ja yhtenä päivänä hän sit halusi esitellä mut kavereilleen. Siinä sitten ajettiin yhdessä kaverin kämpille ja ajateltiin, että onpas porukka jotenkin tutun näköistä. Istuin siinä tän äijän kainalossa, kunnes yksi pojista tulee kysyä, että etkö sä pettänyt hetki sitten Juusoa? En siis ollut pettänyt ketään, vaan Juuso oli tällaisen tarinan kehitellyt. Siinä sitten jätkät oli ilmeisesti käyneet keskustelua aiheesta, meidän juttu Vilhon kanssa loppui siihen. Hetki tän jälkeen päädyin säätämään yhden toisen pojan kanssa. Veetin kanssa kaikki oli jees, kunnes hän päättää seuraavaksi esitellä mut ystävilleen. Ei jumalauta, kun ajetaan sen kaverin pihaan ja katon, että mähän on ollut täällä ennenkin. Siellä hän on sitten ovella ekana vastassa sekä Juuso että Vilho. Mä ajattelin, että eihän tää nyt voi olla todellista, että on tajuamattani säätänyt ja pannut kohta koko kaveriporukan läpi. By the way, kaiken tän päätteeksi päädyin vielä yhden tarinassa mainitsemattoman kaveriporukan jäsenen kanssa. Tämä sun ensimmäinen poikaista, mikäs hänen nimi olikaan, Vilho. Niin hän oikein haluaa viedä sut näytille tämän kavereilleen. Se kuulostaa siltä, että hei, meneekö katsomaan mun kavereita, että ne voi tunnistaa, että onko ne ollut sun kanssa joskus. Tai siis kuulostaa siltä. Okei, nyt mä yritän tehdä vähän silmiä. Katsotaan, miten tässä käy. Monissa sarjoissa, missä on niinku nuoria, niin ne nuoret on just sellaisia, että ne näyttää siltä, että aikuinen ihminen on käsikirjoittanut nämä nuoret. Mutta tässä sarjassa tulee sellainen olo, että niinku nämä tyypit on nuoria. Ja se oli mun mielestä tosi tärkeä fiilis. Mulla on tämmönen iso paletti, ja kun mä katson, että Sireni Syrenillä on tollanen vihreä, niin mulla on aika täykky vihreä täällä. Okei, tässä tuli aika hieno.
Menin mun parin kaverin kanssa baariin ja huomasin, että mitä hemmettiä, toihan on mun Tinder-säätö ja se ei niinku kaveri. Päätin sitten mennä halaamaan sitä takapäin ja halatessani huomasin, että eihän tää edes oo se säätö, vaan sen oikeen säädön kaveri. Tämän jälkeen se säätö, sanotaan vaikka Pekka, kattoo mua pikkasen hämillään ja huutaa täysiä: ootko sä pettämässä mua? Vaikka ei oltu edes virallisesti yhdessä, ja tämän huudon jälkeen koko baari hiljeni ja tuijotti meitä. Lähin menee koko baarista ja lähdettiin kaverille jatkoille. Kun siellä jatkoilla alkoi olla tylsää, päätettiin lähteä jatkojen jatkoille. Päädyin harrastamaan seksiä tän säädön kanssa. Seuraavana aamuna heräsin sen vierestä ja haukkui mua heti: piip. Tämän jälkeen otin jalat alle ja lähdin hemmettiin sieltä. Ei ole puhuttu tai nähty sen jälkeen, eikä tarvikkaan. Siis tästä tulee loukiin mieleen Nanna, koska Nanna ei osaa jakaa ihmisiä. Tai tässä se, että te ette seurustele ja joku niinku sanoo, että miksi sä petät mua. Silleen, se ei mene noin. Mut nyt mennään valitsemaan outfit. Ensimmäisenä mä haluan inspiroitua Nannan asusta, koska Nannalla oli päällä tällainen iso takki, hame ja sitten polvisukat. Mä sain tästä vähän niinku jonkun idean. Onkohan mulla ees polvisukkia? Mun ohi, että mulla on nää silmämeikit. Mä katsoin, mä olin vaan... Mä oon hienot aurinkolasit. Ei ku hei. Itse mä oon unohtanut tän takin olemassaolon. Siis tässä on vielä nahkahihat. Ok, vitsi, tää näyttää kivalta. Siis mä voisin oikeesti olla siellä kästissä, jos on jonain taustatyyppin. Näet sä sen jodelijutun? Et Nanna on incel. Mä en kestä vaan niin innoissani tästä. Tää on upea. Okei, nyt on uuden silmämeikin aika. Oli muuten vaikea pestä silmämeikkiä ilman, että tuhoa tätä koko ihoa. Toi vihreä ei tuu lähtee ikinä. Nannalla on sinistä eyelineria, mutta mä en tehdä ruskealla. Olin vähän ihastunut yhteen baarin portsariin. Oltiin juteltu paljon ja sinä kesänä lähti toi viihteellä olo vähän käsistä. No sit yksi ilta oltiin taas viihteellä ja ilmeisesti ihan naamat. Menin baariin ja katsoin, että ei hitto, onko toi se portsari vapaalla, kun se istui siellä baarissa tuoppi kädessä. Minähän sitten reippaana tyttönä menin juttelemaan sille ja kysyin, onko sillä vapaa päivä. Se sit vastasi, että joo, se on nyt viikon lomalla. Olin ihan täpinöissään, kun se kysyi, voisiko se tulla mun luo jatkoille. Mehän sit otettiin taksi ja mentiin mun luo. Hän herrasmiehenä tietenkin maksoi sen taksin. Mitään erikoista ei tapahtunut, juteltiinkaan jonkun aikaa ja käytiin nukkumaan. Aamulla sitten herättiin ja oli aivan jäätävä päänsärky. Katoin viereen ja tajusin, että se mies ei edes ollut se portsari, vaan joku ihan random tyyppi, jota en ollut ikinä tavannut. Kaiken lisäksi mulla oli alkanut menkatyöllä ja mun puoli sängystä oli ihan veressä. Menin suihkuin ja kun tulin sieltä, se mies kysyi mun numeroa, jonka tietenkin annoin, koska en kehannut myöntää sille, että on edellisen illan luullut sitä ihan toiseksi henkilöksi. Se laitteli mulle jotain viestejä pitkään tapahtuneen jälkeen, mutta en koskaan vastannut sille, enkä ole onneksi törmännyt siihen enää. Lopetin alkoholin käytön, eikä vastaavaa ole päässyt tapahtumaan. Apua. Hei, miksi tää mun kynävuo... How this happened? Ei se nyt ihan niin kivaa kuin Nannalla, mutta tällä nyt mennään. Okei, tästä tuli ihan cool. Liimataan timantteja. Laitetaan ihan muutama ja mä ajattelin, että mä laitan näitä kynsiliimalla. Eikö, ripsiliimalla kiinni. Okei, se ei tippunut, se on mun jalassa. No siis, meni aika ylös, mutta okei. Ihan sikahieno! Okei, seuraava outfit on inspiroitunut Elmon Kring and Jesus outfitista. Siis mä haluaisin niin pahasti tommosen valkoisen tracksuitin. Miksi mä en ole ikinä ajatellut tota? Nyt mulla ei ole sellaista, niin mä haluan laittaa kuitenkin full white outfit. Mä en oo laittanut näitä housuja varmaan ikinä jalkaan. Mä en oo ihan sata varma, että mahtuuko tää edes mun päälle. Se meni mun päälle! Ja sit, koska Elmolla on tollanen hemmetin hieno iso hattu. Siis tää on... Tää ei oo ehkä mä. Mut vitsi tää on hieno. Kommentoi tonne alas, että kumpi outfit oli sun lemppari. Käy tsekkaa Yle Areenasta Limbo-sarja ja kerro kommenteissa, kuka hahmo on sun lemppari ja mitä mieltä olit sarjasta. Me nähdään taas.